Hälytysilmoitus. Pelastus Keski-Uusimaa 30, 501, 503 ja 601. Tuusula, Hyrylän katu. Liikenneväline palo. Noin. Ei tänne tullut taas, ei kun Hyrylän katu. Hyrylän katu, Tepoili Hyrylä. Joo. Keski-Uudenmaan pelastuslaitoksen yksiköt saavat ilmoituksen tulessa olevasta bussista. Palomestari Ari Koivu aloittaa onnettomuustilanteen johtamisen jo menomatkan aikana. Missä olet kohteessa? Kohteessa ja palaa kuulemma liekillä, pitääkö paikkansa? Kyllä jo, vetää jo selvitykset. Hyvä juttu ja muistutuksena vielä, jos se palaa moottoritilasta, niin sinne on ihan semmoset sammuttimelle tarkoitetut varsinaiset reijät. Ei tarvi avata sitä luukkua, vaan työntää jauhetta täyteen tai vaahtoa sitä reijän kautta. Ja Keski-Uusimaa B30. Ensihoito 7251 liittyy tehtävään. 7251 liittyy tehtävään ja laskekaa montako henkilöä linja-autossa on vai oliko se tyhjä? Bussissa kaikki ihmiset ulkona ja noin 10 henkeä täällä. Kaikki ulkona. Joo, kuitti ja laita joku vielä laskee tarkka pääluku. Poliisipartio 511 tai tilanne 1. Tuusulan Tepoilin linja-autopalossa. Keski P30. Ja poliisi 511 kuulee, poliisi 1. Joo, elikkä palaa kuulemma kunnolla ja noin 10 asiakasta saatu ulos bussista, niin toivottaisiin liikenteen ohjausta siihen ja näiden asiakkaiden siirtämistä johonkin turvallisempaan paikkaan. Joo, tullaan tässä ihan muutaman päästä kohteessa. Kuitti ja mä oon nyt kohteessa ja se on tonne pohjoiseen päin menevillä kaistoilla. Ja se 3 Hyvinkää Lauri 4. Operatiivisessa toiminnassa tietysti suoranainen tehtävä on johtaa yksiköiden toimintaa. Lähtikö tuolta? Ihan peräpäästä. Käydään ihmettelemään. Sitten siinä on monesti, kun se on pelastustoiminnan tehtävä, niin johdan sitten niin kuin muitakin viranomaisia, eli siinä saattaa olla mukana sitten poliisi, kenties rajavartiolaitos, lääkintäkin tietyllä tavalla, eli toimitaan yhteistyössä meidän lääkintäesimiehen kanssa. Okei. Ei olla käyty sisällä tuolla, mutta kuski sanoi, että se on tyhjä. Selvä. Olisi parempi käydä tutkimaan vielä. No joo, varmaan joku voisi käydä vilkaiseen vielä. Tää on vanhanmallinen pussi, tässä ei ole niitä reikiä näköjään laitettu. Joo. 7 plus kuljettaja, muutama ehti ehkä lähteä pois tästä. Ehkä. Niin. Okei. Mutta kellään ei ole mitään. Moro! Saat sä ite tilattua uuden linja-auton vai tilataanko me jostain? Tilasin pari taksia, tuossa kohta pitäisi tulla. Taksikyydellä pääsee. Tuliko sisään savua ennen kuin pääsitte ulos? Ei. Pääsi, ettei kellekään käynyt mitään. Näitä sattuu. Niin sattuu. Joo. Hyvä näin. Hän oli edellisellä pysäkillä kuljettaja jo ihmetellyt, kun vastaan tulevat autot vilkuttaa valoja. Ja tästä nyt ei kovin pitkä matka ole edelliseltä pysäkiltä tänne. Ja heti kun tähän pysäkillä hän pysähtyi, niin huomasi, että ajoviiman pois viemä savuni kerääntyi sinne perään tietysti. Ja sitten hän huomasi, että nyt tulee takaa savua. Määräsi ihmiset ulos välittömästi linja-autosta ja siinä vaiheessa ei ollut savua tullut linja-auton sisälle. Ja hän kiersi auton taakse ja avasi auton moottoritilan ja sieltä löi lieket sitten suoraan syliin niin sanotusti. Ja hän tyhjensi sinne tämän sammuttimen, mikä on linja-autossa onneksi pakollinen turvavaruste, mutta se hieman hillitsi tulipaloa, mutta ei niinkään kyllä sammuttanut. Aika hyvin, kato. Tulee vielä. Sitten meillä onneksi on tässä paloasema muutaman 100 metrin päässä, niin ensimmäinen yksikkö pääsi nopeasti paikalle ja sai sen hallintaan, että linja-auto nyt kärsi kyllä melkomoisia vahinkoja, mutta tässä näkee, että muutamassa minuutissa niin vauriot on isot, jos ei sitten alkusammutus pure. Kato, kun mä just tätä mietin, että olisiko se, kato, kun se höyryy nyt niin älyttömästi, että pitäisikö tätä peltiä vähän aukasta? Aukaskaa vaan. Ihmiset säästyy, juu, se on pääasia kyllä, että uusia linja-autoja saa rahalla, mutta pääasia, että kukaan ei loukkaantunut vakavammin.
Eiks 26 sinistä valoa riitä, että tänne ei oo tulemista? Hänen mielipide on se, että tukkikaa tie kunnolla. No, ilmeisesti ei riittävä blokkaus, mutta meillä on kaikilla oma mielipiteemme. Me lähdemme paloasemalle ja valmistautumaan kohti uusia seikkailuja.